ihmisiä. Punkalaitumella sijaitsee konatun kellari, jossa sanottiin ennen vanhaan, että täällä asuu hiisiä. Ja on myöskin, väitetään, että täältä pääsee tuota maan alta niin Pirunvuorelle, Vammalaan, Karkun kirkkoon ja Laukon kartanoon. Ja täällä on entisaikaan ihmiset mennyt piiloon esimerkiksi ruotujako laitosajan aikana. Se on 3 metriä syvä ja 2 metriä leveä. Mutta en viitsi lähteä kokeilemaan, että pääseekö ihan Vammalaan asti.